UAZ 469 on Neuvostoliitossa valmistettu monikäyttöinen nelivetoinen maastoauto. Tämä sotilasajoneuvo tuli Suomessakin tutuksi monelle varusmiessukupolvelle ja siihen liittyy muutamia varsin hauskoja urbaanilegendoja. Kävimme vieraana Army Truck Meet Finland 2023 tapahtumassa ja suorittamassa pienen koeajon. Kiitos yhteistyöstä ja kehut oikein mukavasta tapahtumasta. Erityiskiitokset Juha Atilalle kaikesta teknisestä avusta. UAZ 469 valmistus alkoi Neuvostoliitossa 1970-luvun alussa ja syrjäytyi nopeasti GAZ 69 Puna-armeijan virkaa tekevänä nelivetoisena maasturina. Se palveli kaikissa Itäblokin maissa, lisäksi tätä meni laajasti jopa kaupalliseen vientiinkin. UAZ 469 perusidea on varsin selkeä. Teknisesti yksinkertainen ja helposti korjattava ajoneuvo, jolla voi kuljettaa miehiä ja tarvikkeita myös maastossa. Ohjaamo on avonainen, säänsuojaa tarjoaa irtonainen kuomu. Matkustajakapasiteetti on 1+4, tosin takapenkki on ahdas ja epäkäytännöllinen. Lavalle mahtuu joko 2 lisämatkustajaa tai 500 kiloa kuormaa. Peräkoukulla voi hinata yli tonnin painoista peräkärryä. Rakenteellisesti UAZ on karun yksinkertainen, jopa neuvostoliittolaiseksi kulkupeliksi. Auto on nelivetoinen, siinä on vahva runko sekä riippumaton jousitus kaikissa 4 pyörässä. Yleisin moottori on 4-sylinterinen bensakone ja yleisin vaihdelaatikko on 4-portainen manuaali alennusvaihteistolla. Tasauspyörän lukkoja ei ole. UAZissa on poikkeuksellisen lyhyt keula- ja peräylitys. Se mahdollistaa hyvin jyrkät lähestymiskulmat maaston ylityksissä. Mekaaninen yksinkertaisuus on UAZ 469 tuoteperheen myyntivaltti siviilimarkkinoillakin. Perustason automekaanikko pystyy korjaamaan kaikki viat hyvin tavallisilla työkaluilla. Sen automekaanikon ei tarvitse edes seisoa tumput suorana, sillä neuvostomaasturissa on aina ja jatkuvasti jotakin korjattavaa ja säädettävää. UAZeja on viety yli 80 maahan ja valmistusmäärät huitelevat jossakin 1,5 ja 2 miljoonan välillä. UAZista on valmistettu erilaisia versioita, mutta oleelliset erot alkuperäiseen mallistoon ovat aika pieniä. Varsinaisessa sotilasversiossa on vähän isompi maavara, portaaliakselit, tukevampi jousitus, erillinen bensiinikäyttöinen lämmitin ja sotavalot. Tuotantolinjastoja ja myös autoja modernisoitiin 80-luvulla, jolloin mallisarja sai uuden tyyppinimen UAZ 3151. Samalla jotkut mallistot varustettiin hieman isommalla moottorilla. Suomi sai vuonna 1974 testattavaksi yhden UAZin ja maahantuonti alkoi 1976. Kulmikas avoauto sai tietenkin lempinimen UAZ Cabriolet. Aktiivipalveluksessa olevien UAZien määrä pyöri 200 ja 300 välillä. Kun uusia saatiin riviin, niin vanhempia poistettiin käytöstä.
Viimeinen erä UAZ-maastureita hankittiin niinkin myöhään kuin 1995. 2010-luvulla tultaessa UAZ-kabrioletit kävivät jo harvinaiseksi, mutta joitakin yksittäiskappaleita saattaa vieläkin olla varastossa. Suomen hankkimat UAZit olivat pääosin ei-sotilasmalleja, eli hieman riisutulla ominaisuuksilla. Joko Neuvostoliitto pihtasi parastaan, tai sitten Suomi osti nuukasti vähän halvempaa. Autoa markkinoitiin myös siviileille, mutta myyntimäärät jäivät vaatimattomaksi. 20 vuoden aikana ajoneuvorekisteriin merkittiin alle 100 UAZ-maastoautoa. 80-luvun aikana puolustusvoimat alkoi hankkimaan UAZien rinnalle Toyota Land Cruisereita ja Land Rover Defendereitä. Itä- ja länsimaasturit palvelivat rinnakkain monessa varuskunnassa 2010 alkupuolelle saakka. Varusmiehiltä ja reserviläisiltä tuli kiinnostavia vertailuja ajoneuvoista. UAZ oli vanhanaikainen, mutta ei noissa uudemmissakaan aina ollut kehumista. Etenkin Defender oli talvella kamala, kylmä viima kävi auton läpi. Vuonna 2003 meillä oli sotilaspoliisien ajoneuvona muutama UAZ ja ihan tuliterä Volkswagen 4x4 transporteri. Jos oltiin oltu kunnolla, niin saatiin partiossa ajaa sillä transporterilla, mutta jos tyhmältiin, niin autona oli UAZ. Jos oikein pahasti perseiltiin, niin sitten liikuttiin polkupyörillä tai jalan. Maastossa UAZ päihitti kaikki muut autot. Etu- ja takaylitys oli niin pieni, että pääsi kiipeämään kuopista ylös. Toisaalta näille uskalsi metsässä antaa kenkää ihan huolella, lantikat eivät saaneet läheskään samanlaista kohtelua. Maantiellä UAZilla ei tehnyt mitään. Meidän päivystysauton runko oli kolhittu kierroksi, se ei kulkenut metriäkään suoraan, paitsi mutkissa. Yksi, mikä käyttäjäkertomuksia yhdisti, niin kaikki muistelivat läpipistävää bensan hajua ohjaamossa. Jos hajusta kyseli esimieheltä, niin kuittasivat sen kuuluvan asiaan. Se on vähän niin kuin eksoottinen hajukuusi. UAZ palveli Suomessa pitkään ja siihen on liitetty paljon hauskoja urbaanilegendoja. Pääosa hevosmiesten tietotoimiston tarinoista pyörii UAZin lyhytikäisyyden ympärillä. UAZ on suunniteltu kertakäyttöiseksi. Polttoainetankki on hitsattu umpeen ja moottoriöljyäkään ei voi vaihtaa. Se on suunniteltu kestämään sodassa vain 15 minuuttia. Kyllä UAZissa ihan tavallinen bensatankki on, itse asiassa 2 kappaleen. Huhun levittäjältä olisi mukavaa kysyä, että miten on ajatellut, että bensalla täytetty polttoainesäiliö voidaan hitsata umpeen. Samaten UAZissa on ihan tavalliset moottoriöljyt ja öljyproput, ja ohjekirjassa on kerrottu öljynvaihtoväli. 15 minuutin selviytymisaikakin on vähintään lievää liioittelua. Puna-armeijan ajattelutavassa hyväksyttiin, että kalustotappioita tulee, mutta eivät ne sentään olleet tarkoituksellisia. UAZin Cabriolet-mallista on tullut suosittu harrasteauto. Valmistusmäärät ovat olleet isoja, joten käytettyjen UAZien myyntihinnat ovat olleet kohtuullisia ja varausiakin on tarjolla riittävästi. Meidän koeajoauton omistaja kertoo omista kokemuksistaan. UAZien viimeistely on olematonta ja laatuvaihtelut on suuria.
Yksi auto saattaa kestää kilometriä paljon, toisessa yksilössä jatkuvasti pikkuvikaa. Ja ihan sama juttu varausien kanssa. Löytyy paljon hyvälaatuista tavaraa ja sitten silkkaa romua. Alkuperäiset renkaat on epämukavat, ajomukavuus parani merkittävästi, kun vaihdoin renkaat hakkapelitoihin. Polttoaineen kulutus putosi 12 litraa sataselle länsimaisella kaasuttimella. 2000-luvun alussa näitä sai armeijan poistomyynnistä 500, nykyään pyytihinnat ovat 3 tonnista ylöspäin. Koeajo ei tarjonnut suuria yllätyksiä, Uatsi vastasi pitkälle ennakko-odotuksia. Hieman melusa, kankea ja ahdas, mutta ihan siedettävällä tasolla kuitenkin. Hallintalaitteet vaativat päättävästä käsittelyä, mutta eivät väkivaltaa tai kirosanoja. Koeajettu auto oli UATS 31512, eli Suomen armeijan hankkima modernisoidun mallisarjan siviiliversio. Näin maallikon silmään ei tämäkään kamalan nykyaikainen ole ollut edes silloin 80-luvulla. Koeajo suoritettiin maltillisesti metsäteillä, laina-autolla ei kehdattu kovin villiä offroadia kokeilla. UATS Cabriolet on ehdottomasti parhaimmillaan tällaiseen ajoon. Asfaltitiellä ajaessa meteli ja tärinä alkoivat ärsyttämään, mutta metsätaipaleilla ne olivat vain osa hupia. Itselle jäi koeajosta positiivinen fiilis, mutta ymmärrän kyllä, että monella varusmieskuskilla on vähemmän lämpimiä muistoja UATSista. Tunnin koeajo hyvällä kelillä ja näteissä maisemissa ei vastaa SAInt elämyspuiston arkea. Nostalginen tunnelma varmasti karisee, jos tätä joutuisi päivittäin työkseen ajamaan. Lisäksi yksityisomistuksessa oleva harrasteauto on merkittävästi paremmin pidetty ja huollettu kuin joku autokomppanian yhteiskäyttö UATSi. UATS Cabriolet ei ole koskaan ollut paras tai hienoin ajopeli. Sen rooli on olla riittävän hyvä työkone liikuttamaan miehiä ja tavaroita. Suoraviivainen ja konstailematon työkone on ollut pienin muutoksin tuotannossa yli 40 vuotta. Suosittelen lämpimästi kurkkaamaan lähempää, jos jossakin pääsee tällaiseen kylmän sodan työjuhtaan tutustumaan.